Jumalauta, nää euron vehkeet ei kaikki ihan toimi. Mitä helvettiä, saatana päivää. Mä menen saatana kiitiseminen, kun ei oo kalaa perkele. Tarjous vähän Mä oon täällä kissin kaadettuun pikahengellä, istuu vaan kohta 5 vuotta ja pelkkää särkeä saanut. Ja on ollut hiljaa vielä toi perkeleen Rapalan kanssa toimiminen. Saatana. Äijä varmaan kahtia ja se on Rapaa sponsori. Rap. Täytyy tehdä jotain oikein, jos mulla on Rapala sponsorin. Joo, näin tänään. Ei vaan se menee vaan sillä tavalla, että sun isä toi puhunut sulle. Vähän niinku Manse PPC puhutaan lupaavia junioreita, isät puhuikin. Puhutaanko Manse PPC pelaajat siis? Virtanenkin on varmaan. Vittu kankataan mairaa, ei puhunut. Sä oot laittanut piastaa 2 kertaa viikossa, mun poika saa soppain. Mitä vittu? Tää itse asiassa viedään niinku puoliraakaa lohta, niin puolet paketista. Perkele toi pesäpallo on kyllä, ei jumala. Pesäpallo, jumalauta. Joo. Mutta kuitenkin täällä päivitellään taas ja... Kyllä, Retalle liittyy. Kalaa ei oo tullut sen viimeisen mikä sarjan jälkeen. jälkeen. Halunnut videota ja kommenteissa kaikkeen valiteltu, että joo, miksei tuu video. Vihdoin tulee videoita, katsotaan niistä aiheesta. Jumalauta, moi kiinni. Retalle liitto tekee comebackin. Ja mitä me voidaan luvata monta kertaa viikossa video? No ei vittu kertaa. Kaikka ei sitä nyt pois alkaa latailee silleen niinku. Niin. Sillä ei... Mitään ei kyllä luvata. Mulla on kyllä ehkä 3. Ei se mitään. Ei se kyllä ole mitään. Mulla ei oo nyt oikein käynyt. Tuuri siirtyi tonne haukipallolle. Ai vittu. Mikä on haukipallo? Toi sun ko. Toi sun iso koho. Haukipallo, haukikuuli. No eikä. Oi, nyt on. Siellä näkyy in action. Vesipalloilla. No, kattokaa sitä koko. On kyllä sintti. Annas kun kameraa. No ei ja sinne meni. Jumalauta. Karikasko se vai putos kyllä tohon? Se karkas sinne. Se putos kyllä tohon. Ei se meni näköisesti. Eiks tää oo vesitiivis tää kamera? Älä. Mene sinne. Mulla loppu marrat. Eikö ei loppunut marrat, loppu toi. Nyt on kyllä ammattikuvausta. Ei jumalauta. Mä käyn kattoo, jos tuo jotain uutta baanaa tuo. Joo. Mä lähdettiin nyt uutta baanaa. Syötäis parempaa rannikkoa. Oh. Täällä on muuten jumalauta. Jumalauta. Siinä on muuten pojalle apaja. Pitäis olla just noitten runkojen alla hyvin kala. En tiedä, kyllä tässä näyttää paljon syvemmälle tuolla, kai me siirrytään pikkuhiljaa tänne. Mikä? En kai. Sitten siinä koukun päässä on silmä. Sitten saatana, se laittaa sen siteen sellaisen niinku naamaan ja sitten me heittää tikkaa. Tikkaa tälleen näin heittää kaveri. Sitten menee hakee tikasta. Toinen kävelee se taulun ohi ja hakee jotain polttopuita, en mä tiedä mitä ne hakee. Heittää vaan niin saatana selkään siellä tikalla sitä. Sitten se toinen, joo se on... No siis se on semmonen herjä NS-selviytyjät, koska ne oikeesti niinku ei oo se. Selviydytään vaan pelaamalla tikkaa. Ei vaan, koska ne menee sellaiselle mökille niinku eräilee. Niin se on sellaisia niinku selviytyjät. Sitten ne menee, sitten toinen harjaa, putsaa asettansa. Jotain, en mä tiedä mitä se on, joku kivääri. Ampuu sitä toista jalkaan sillä vahingossa. Sitten lopussa se päättyy siihen, että Nyt kävi tämmönen aika pahanlaatuinen accidentti, että meni koho poikki, mutta siirrymme takaisin kalastuksen alkuaikoihin, eli euron prismakoho. Yksi erämies muiden joukossa ja sitten on saatana tällaisia teeskentelijöitä täällä, ketkä ei uskalla pistää käsiä likaiseksi, niin kaikki pitää saatana tehdä itse. Aurinko on kääntynyt horisontin alapuolella. Melkein. Siinä se on. Keli on kuin... morsian. Kyllä.
Mä hautasin ton mun kirveen. Perkele. Fiskarsille iso shoutti. Spons. Spons. No ei se nyt tiedä spons. Saa, pitäis olla. Jos tää video saa 3 tykkäystä, niin me tehdään tästä Fiskarsin kirveestä arvostelu. Tehdään varmaan kyllä muuten. Antakaa meille like. Antakaa mahdollisuus. Niin. Ois tarpeen. Nuotio on sytytetty. Liekit vähän nuoleja täällä. Vuoden aika nuotio kyrs. Älkää koskeko nukkuun. Iskee vähän tän. Jas. Noniin. Hei, kato ettei toi syty. Perkele. Mikä? Tuossa on toi niin kun, toi isompi. Tää vai? Niin se, siinä on pari kipinää. Pyörittävä tonne järveen. Tää toimii ihan hyvin, jos Ei toi pala kauan. Me pitää 5 pinsaa selvitä. niin jos toi tuulee enemmän tonne järvelle päin, niin sit tää toimii parhaiten. Siihen tulee heti hiillokset. Löytyy oikein loistavia Wilhelmin makkaroita. Wilhelm sponsoroi meitä. Kattokaa sitä. Aivan vittu perfect. Ai että. Käyn kyllä kusalla. Joo. Tänään löytyi Kuljunkartanosta jumalauta. Siis jos Mä nyt esittelen liiviä. jos asutte niin kuin Tampereen lähellä tai jossain, niin käykää. Tänään Kuljunkartano täysin heräteostuksena. Eikä kuvaa mua. Piti maksaa 12 €, myyjä ilmoitti hinnaksi 6 €. Siis tää on ihan kuhaliivi. Ja tässä löytyy niinku tämmönen istuma-alusta täältä. Täysin Onko hyvää edistettä vai millainen se istuma-alusta? Kyllä mä sanoisin, että tää on jotain 300 luokkaa. Siis tämähän oli siis 511 € eikä siis 11 €. Unohtu mainita se edestä, että... Niin joo, vähän, mutta 6 € osti kuitenkin. Niin, mutta merkki näyttää olevan... Mitä siinä lukee? Onko se Saalis. Fjällräven? Mitä lukee? Venas. Ei kun mä katsoin vahingossa SNF, on se Fjällräven. Okei. Saa, joo. Se on Falkniven, oho. Joo, mutta Se on aika premium merkki. täältä löytyy näitä taskuja kyllä ihan joka lähtöön, että on monta ja huomattavasti mukavampi käsitellä kyllä kaikkea kamaa. Siellä on Sufliksin lasit päässä ja Suflix. Oxdokin pieruverkkaria. Kaikkea löytyy alas. Se on kyllä hyvä. Ja ketkä täältä katsotte niin siellä kotisohvalla, niin menkää ulos ja syökää makkaraa. Ei oo parempaa. Ei toiminut lautaselta. Ei toimi lautaselta. Toimiiko? Lautaselta vai? No helvetissä. Tää on melko halpaa hommaakin sillä, että tää paketti maksaa sen 2 €. Paitsi jos sä sytytät metsäpaloa, niin se on kalliimpaa. Se on totta. Halpaa, kivaa, rentouttavaa, erittäin chilliä ja ennen kaikkea hyvää puuhaa tylsyyteen. Ei tässä tylsä. Niin säällä kuin säällä. Se vaan riippuu varusteista. Siinä sen sanoo. Ihan välineurheilua on tää. Tää on ihan välineurheilua tää. Herran jästäs, kattokaa, ei nää kaksi kansalaista saa mennä pärjää. Jumalauta, kuulitteko? Tuolla molluska se tuohon saaren Vittu siellä on kyllä oikeesti hauki. Tuolla noin räpikö. Mä lupaan, että siellä on hauki. Siis ihan oikeesti tänne tullaan kyllä heittämään. Ensi kerralla. Me tullaan tänne... Mites mikä jahtaaks sä tuolla valkopunakoholla? Vielä Ai niin joo, pitäisikö siitä heittää pikku speksit? Käydäs kattoo tota.
Joo. Oi perkele. Vaikeeta maastoa. Tosiaan siinä on tommonen astetta isompi koho. Tää on ihan jotain satanan petokaloja varten. Sellaisia valkohaita ja tommosia tänään nyt on purjekaloja varten. Joo. Suosittelen. Ei tämmöisestä lammesta oikein sillä mitään meinaa saada, mutta tommosta. Ei maksa kuin jonkun euron pari. Muutaman metrin onkin. Ja onkohan vielä mato tallella? Joo, onhan siellä. Siellä se on. Perkele. Vittu. Tallennat nyt. Tarkennat nyt. Tarkenna. Mikä on? Mikä on? Mikä on? Heiluu vaan niin. Noniin. Kuollut varma. Tosiaan tää mesta on ihan 6/5. Ei moitittavaa. Hyvään tämmöiseen pieneen äkkilähtöön varten. Pienellä varustautumisella, pienellä ennakoinnilla ja pienellä kalastusasenteella. Mitä? Joo, tää klippi on kyllä tältä osin finito. No niin, oikea oppinen ongen purkaminen. Täällä on koukku jossakin näkyvillä. Täällä ei kukaan katuta. Annetaan tää prismasiima voi vaan vetää pois. Poikki. Noin. Näin helppo. Ei. Kyllä. Ja sitten kun onki on purettu, niin sä voit alkaa treenaa siitä. Oho. Keksi just uuden tavan avata ongi. Alkaa ihan sekkaan. No ihan tiukka. Mitä? On se luova mies. Älä kaada. Tää meni ihan himokovaksi. Ensi kerralla Jumalauta. auki. Oho. Hei. Nyt on se tärkeintä. Oho, meni passi. Vittu pohja. Mikä meni paska? Se on muuten siellä. Mikä meni paska? Toi onkin. Se pääty lähti irti. Mikä pääty on? Se on kyllä ruuvattava. Mä en tiedä mitä. Ai vittu, älä nyt satana. Ammattilaiset ei sen kanssa kattele mitään satana siviilää. No niin.